Tultiin äsken Mount Huashanin pysäkille tuolla High Speed Trainilla Xi'anista. Ja täällä on jotkut ihmeelliset paikalliset festarit käynnissä. Kisa käynnissä. Huomarista on kaikki. Me koitetaan etsiä vaan äkkiä, että päästäis täältä pois ja saatas liput tonne itse vuorelle ja sinne luonnonpuistoon. Kyllä, nyt on pojat kiinalaisia taas ja paljon. Joo, rehellinen kiinalainen meininki.他就走过来了啊！大家还没走到西峰吗？他从巅峰往不看是的吗？往西峰走。他已经登到山顶了，他已经到山顶了。这人是真厉害！你看这半空中建的那个中转站。 Tuominen on vaellus välttämättä toskentaa ja jos pääsee ylös tolle kävelemään. Ja tuolta varmaan pääsee touaamaan pitkin. Ollaan täällä Mount Huashanilla kiipeämässä South Peakia. Ollaan hyvin lähellä siinä, että mä rupeen käyttää tätä vitun tikkua aseena ja lyömään näitä ympärillä olevia ihmisiä. Täällä on ihan homona turisteja. Kaikki paikalliset hiukankin paremmassa asemassa olevat on täällä perheen kanssa pikku kävelyllä. Mut onhan tää kiva. Eikö pojat uskaltanut? Nyt ollaan täällä Plank Roadin alussa. Ja täällä virtaa puolet porukasta vastaan, sen takia että ne ei kaiket jo uskaltanut lähteä. Tuolla näköjään näkyy alhaalla kun jengi menee. Nyt lähdettiin liikkeelle. Täällä puetaan kamoja niskaa ja vähän jännittää, mut eiköhän me tästä selvitä. Siellä alhaalla näkyy vähän porukkaa. Toivotaan, että mä tiputa kameraa matkan aikana. Moi! Nyt penaillaan täällä, että päästäis jatkaa tonne alaspäin. Mä tulin istuskelemaan vähän tähän kalliolle. Saadaan vähän parempaa kuvaa. Ihan kaverallekin tiedossa, niin mikä on hullu. On kyllä aivan saakelit mielettömät maisemat, voi luoja. I think we can continue in a moment. Nyt ollaan täällä Plankilla aloittelemassa. On aika helkkari siistit maisemat. Täällä kuultaan pojaa. Aivan siis sairaat maisemat. Täällä on valokuvaa. 你干嘛，美女？刚给你来一张，10块钱上去做支付宝、微信都可以啊。过去慢，不让拍啊，不让隔墙拍不了。手机相机只是横拍，没有效果，没有角度。
最基本的长安斋到4个字你是拍不到的啊，拍了给你拍一张。你们还有照不 ？Hello Hello. teacher. No thanks. No thanks. Very good and beautiful. Very good. Yeah. Kyllä tää voi selfie tikkukädessäkin. Ei tää sitten. Okei. Okei. Alettiin. Tosiaan pudotin äsken mun kamerapussin alas. Kamerapussi on tuolla. Viittisikö joku hakea se? Actually the pouch is there. You can see it? Yeah. It's in the bush. Sitä ei silti kukaan hae. Ei. Se heiluu ihan vitusti toi kamera. Täältä vaan kuulkaa mennä. Hei. Läskilänkkäri tiputtaa kaikki muut. Now we made it to halfway. And next we have to go back. The view is very wonderful Yeah. and fantastic. What a view. I'll go first. Okay. I'll go first with my selfie stick. Oh yeah. Whoa. Taking some pictures. 来呀，追我呀！快点，快声报一个。他还给你想一个 V 呀。分上华山陈家田。他走一步，我们要走两步。没有思考啲晒佢。Onks tää Henkka löysi työn, mitä se ei pystyisi tekemään? Tää on ihan mieletöntä. Tässä se on. Tällä toinen käsi täällä ja toinen. Saatana. Voi vittu mitä. Siis, tää on ihan mielettömän siistiä. 好厉害的，你看，你敢不敢？ It's crazy. Yeah. 没有，我觉得好厉害，就踩在那里。 I think we all are going up. Yeah. sitä, että kun... Toivottavasti tää näyttää niin siistiltä tilanteelta. Oi. Sitten 又开始冷了。 Napit rupeaa tärisee.
käy. No, vittu mikä painiminen. 过来， Nyt tultiin takaisin ja päästiin pois tuolta ja jatketaan vielä tää pieni matka eli tuolta alhaalta. Kiivettiin äsken ylös. Nyt päästiin. Tehdään tilaa näin seuraaville. 我天哪！哎呀，我都面壁了，他我要挤了。Sedät tulee täältä nahkatakin päin. 这块神器。 Kamera. 这头，这个哪里买的？这不过来。这个哪里买来的？半价的话，他一定会不服的。现在好肉泥啊！这个东西听他现在说也没用。你要听我说，我看你高考车咋算嘛？还是要去？没有，算，听课多了。我很少听课，说实话，我很少听课。 Ei saatu vierotettua sun korkeapaikan kammoa täältä reissua. Ei se, ei se kyllä vähän. Toi oli kyllä ehkä niinku, siis niinku, tosta ei paljon pahemmaksi pääse enää. Ei kyllä, siis joo. Mä just sanoinkin pojille tossa, että ei tää ihme ole, että maailman vaarallisin paikka, kun täällä on paljon porukkaa. Ja sit täältä puuttuu semmonen, älä mene sinne, älä koske siihen, tuu pois sieltä. On tässä vähän, mutta niinku mekin ollaan no climbing tässä näin, niin kun voitais ihan tosta noin niinku pikku väärä askel, niin moi moi! Niin. Et jos olisi hiukan enemmän semmoista poikamaista intoa, mitä mulla nyt tällä hetkellä on, niin mä varmaan tappaisin itse täällä kanssa. Kyllä. Nyt tiedäks, jos jossain Jenkeissä tai Euroopassa olisi tämmönen, niin sut olisi koko ajan kytketty johonkin kiinni. Kyllä.